Morotas teille kaikille. Pitkästä aikaa pelivideota. Edellinen video oli aiheesta modit, mutta tällä kertaa me pelataan modeilla. Et vitsi, tästä on kauan aikaa, kun mä oon tehnyt viimeksi pelivideota. Mä en tiedä, mitä tästä tulee olemaan. Tuleeko tää olemaan ylipäätään hyvä video? Sen mä voin sanoa vielä, että jos tää video on teidän mielestä peruna, niin mä oon yrittänyt nytten muokata tosi paljon ja tälleen, mut mä oon huomannut, että tää on suunnilleen niinku paras niinku mitä tällä hetkellä pystyy. Mennään matsiin. Et vitsi oikeesti, on ollut ikävä tehdä näitä pelivideoita. Nyt mä oon kerrankin saanut toimimaan tietokoneen silleen, että ei pätki pelit. Ja myös OBS:n silleen, ettei pätki kuvaaminen ja tälleen. Toivon mukaan tämä pelivideo tai peli toimii sitten. Et nyt te odottaa Guigoni tästä. Mace Windu ja Guigon. Kova duo. Mä en itse asiassa tiedä hirveesti, onks ne koskaan on hirveen hyvin frendejä. Star Wars-elokuvat näyttää silleen vähän niinku... aika vähän niitä juttuja. Kylo Ren ja Darth Maul. Right. No niin, Darth Maul. Ha? Se ei halu puhu. Ota kyllä tää vibraattori pois tästä ohjaimesta. Tää sattuu. Ei. Noni, kiitos. No, Mace Windu kuoli sitten samaan aikaan. No sit Obi-Wani. Let's go! Wow! Noni. Sirius, otat boskin. Hello there. Your move. Oh, I don't think so. Not so fast. Your modifications are no match for the Force. There's no defense against this. Another happy landing. Vitsi, mä vihaan tota boskia. Siis... mä otan Rexin sitten. Ei. Taas sexy lady. Noni, nyt on tytöt. mä en halua ottaa Anakinia. Leija, voit saattaa ton Anakinin. Hei. Look out! I will destroy you. Anakin, mä oon sun vaimo. Se on ollut lopullisesti. Sä haluaisit olla pahis. En mä viiti hyökätä. Noniin. Tyttöni. En
the Emperor. Vader has failed. Mä otan Mace Windun tähän väliin. Mitä tää Mace Windun naama? Tuo ainakin näyttää aina niin viasalta sovalle. Pitäisikö mun taistella? I am going to end this once and for all. Yes. Lost. No longer. Brave of you, boy. Miksi sä tappoi sen? Mä olisin muutenkin lopeta. Okei, no. Se ei jaksanut venä. Learn how to play before crying about aimbots. Nyt on jännä battle. Kumpi voittaa? Voisin ottaa Anakinin vastaan. You are the chosen one. Do you know about that? I shall do what I must to be one. You still have much to learn, my young apprentice. The Force is strong with me. Not today. Hey. Dude, that fit. Way is out of the game. No, me voitettiin. Don't be cocky. On siellä matsi käymissä jo. Mennään pelastaa. Feel the dark side's power. Don't force me to kill you. Vähän vaikeeta ku. Come try that again. The raping ren is on a Kylo spree. Stop now while you still have a chance. Tässä on myös yksi, kun ne ei voi ottaa 1v1:stä. Se on tätä nykyaikaa. Ei kyllä niin paska. No mä teen sit näin. Tuu tänne. Äijä vitun nössä, tuu tänne. I sense your feelings. Feelings of pain. Missä sun housut? Missä sun housut? Sulla on housut, mutta ei sun pitäisi olla tolleen ne housut. Laitan ne. Vittu, mikä näköinen sä oot. Ootko bugaa vähemmän? Ei sitten. No perkele. Tää on varmaan yks vittumaisimpi serveri, mitä mä oon ikinä pelän. Tää koodi tähän väliin. Fire!
kun mä vihaan tota ylivoimaa. Perkele! Kiitos, kiitos kun se matsi loppuu. Mä odotin jo tätä aika kauan. Oha, ne kato niin. Vihdoin se matsi alkaa. Kiitos. No niin. Te testiä paljon kelloa tällä hetkellä, kun mä kuvaan tätä videoa. Kello on... Paljon se on? 5 aamulla. Älkää kysykö miksi. Se on vaan kello. Tuutse. Kovennataan tässä. Hop. Jälleen häviöllä. Kapturaa se nyt. Hop, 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 hop. Perkele, 500 ihmistä samaan aikaan. Milloin tää kapturaa tää? Noniin, vihdoin. Nyt otetaan kyllä Anakin. Mä en jakson venää. Te ette muuten ota muut. Se on minä, joka ottaa sen. My favorite. Anakin Skywalker, reporting for duty. You underestimate my power! Don't make me kill you. You're not with me. Then you're my enemy. On pakko, sorry. I'll show you no mercy. Let's go. Follow me. No, mä seuraan sua, kun mä käytän sua. You can't beat me. Mitä? Ah, mä luulin, että se on mua vasta. Älä nyt jaksa. It ends now. You're too late. Tuu vaan tänne. Lay down your weapons or face the dark side. Älä huuda. The dark side is strong with me. Siltä näyttää. Ketä mä voisin kuristaa nyt? Padme vai? Ei. There is no escape from the dark side. I'm sure about that. There is no escape from the dark side. Oh. Don't force me to kill you. Perkele. Let's go. Kurista se vauva. Perkele.
Padme. Feel the dark side's power. Padme. You underestimate my power. Okay. Kuulosti aina kuin olisi tuolla tulkoa huutanut. Se oli Palpatine. Chillaa Palpatine. Ollaan saatu tää galaksio. Se on toki mä tapan mun vaimokin. Stop now while you still have a chance. Avaa ovi, perkele. Avaako se tätä ikinä? Arvene näin. Perkele. Helvetistä täällä. The force is strong with me. These enemies shouldn't present much of a problem. Perkele, sä oot vaikee. Me saadaan tähän. I'll show you no mercy. Don't make me kill you. Me voitettiin vihdoin. Siellä se komistelee. Olipas hyvät pelit. Kello tulee 5:30. Sitä vois varmaan mennä nukkumaan ja kiitos kaikille, jotka katsoi tän videon. Jos te haluatte lisää tämmösiä videoita, pelivideoita ylipäätään tai sitten tästä pelistä videota tai varmaan striimejäkin ja silleen, niin pistäkää tykkäystä. Niitäkin mä voisin alkaa tekemään tässä pikkuhiljaa ja tälleen. Tykkää videosta, jos te haluatte just tommosia, laitakaa kommentti alas, mitä pelejä mä pelaan ja tälleen, että niinku voi myös sanoa, mitä pelejä mulla on, jos sitten te kommentoitte jotain esimerkiksi siihen liittyvää, että mitä pelejä mulla on. Ja tälle, tilatkaa kanava, niin te näette lisää näitä, että teille tulee ilmoitus, jos te pistätte kellon, joten kannattaa sekin laittaa myös samalla. Ja tilauksista sitten näet, jos mulla on tullut uusi video. Se on mun puolesta. Morjens.